Minä tulen Pieksämäen maalaiskunnasta, kun taas tämä kollega. Minä toivotin tervetulleeksi yleisön Anteeksi maalaisuuteni. ja ihan oikean höyryjunan, joka tuli tänne Kuopiosta. Pieksämäellä nimittäin vietetään höyryjunaviikkoa, eikä suotta, sillä Pieksämäki on Savon rautatiesolmu. Nämä kaksi paikkakuntalaista on... Vain minä olen Pieksämäen kaupungista. Siis nämä kaksi pieksämäkeläistä ovat ystävällisesti luvanneet juontaa tämän yhtä juhlaa ohjelman. Tai ei me oikeastaan juonneta. Me juttelemme viisaita ohjelmanumeroiden välillä. Juu, me olemme sellaisia pieniä filosofihiiriä. Sieltäpä se ensimmäinen ohjelmanumero jo tuleekin. Minulla on huono omatunto. No kun otin lomalla kesämiehen. Kesämiehennys. Sinäkin järkevä kaupunkilaishiiri. Sillä viiksen